Manco tänään mä kuvaan MyWeekki, tänään on maanantai ja kello on 9 varmaan 10 vaille 10. Mulla alkaa 10 koulu ja nyt mä oon tehnyt jo melkein kaikki aamujutut, mä oon vaihtanut vaatteet ja sit mä en oo vielä pessy hampaita, mä teen sen kohta. Et joo. Mä oon nyt mun kaverilla. Mä en tiedä, miksi mä pidän mun kypärää koko ajan kanssa. Mä en oo vaan jaksanut ottaa sitä pois. Mä kohta lähden kotiin ja siin mä varmaan... Mä ei saatu läksyä, joka on aika nice. Ja tänään on siis viimeinen viikko koulu ja mä jännittän ihan paljon. Mut joo. Mä en tiedä, mitä mä teen tänään vielä. Mä en ehkä aio hirveästi kuvaa, mutta kyllä mä varmaan vähän aion kuvaa vielä. Ainakin. Kello on siis 5 ihan kohta. Niin mä lähden sitten pian kotiin. Mä siis kaaduin pyörällä. Tai no, kompastuin pyörällä periaatteessa. Ja vielä en nukkus pensaaseen totta kai. Mut onneksi nukkunen ei pissänyt ja... Nyt mun jalka vuotaa verta. Hyi oikeesti, toi on semmoista niinku oikeeta punaista verta. Se ei nyt tässä kamerassa näy ihan semmoiselta niinku punaiselta. Tai ne näyttää kyllä, mut se on oikeesti semmoista niinku tosi punaista. Oh my god, apua. Tossa siis näkyy vähän hienoa ruohaa ja ihanaa, jee. Mä nyt varmaan puhdistaa sen tai jotain. Herra jestas, mä puhistin sen niin kuin näkyy. Mutta siis siitähän niin kuin tulee vaan koko ajan lisää ja lisää verta. Että mä nyt vaan annan sen vuotaa. Sen kävi surullinen juttu varmaan. Viideskin kuoli myös. Joten täällä on todennäköisesti 6. Aika paljon on niitä kimiä nyt tullut. Ai herra jestas. Joo, saanko esitellä? Jokukin, varmaan 6. Tervehdys. Ja mä voin nyt tehdä tämmösen lyhyen jutun, että niinku mitkä on mitä ja niinku niin. Mikäs? Tossa on Kimin jalat. Niinku teilläkin on varmaan jalat tässä alhaalla. Sitten tässä on sen kädet. Ja kertokaa kommenteissa, että mitä te luulette, että tää on. Tai niinku, että mikä ruumiinosa tämä on. Mä voin antaa vinkin, että niitä on niitä on ihmisillä 2. Mutta Kimillä on nyt vain 1. Joo. Nyt mulla ei oo mitään hajua, mitä mä teen. Tyyliin vaan katon puhelinta. Okei, joo, mä tiiän. Mä tulin suihkasta ja mä oon yhtäkkiä tämän pikkuisen kanssa lenkillä. Joo. Mua houkutteli liikaa. Mä halusin vaan mennä kotunka ulos. Yhtäkkiä me nyt mennäänkin. Mulla on tämmönen hieno huppari. Ja tän olla shortsit. Mulla on siis tämä pitkä huppari, täällä on shortsit ja sitten totta kai tossa lukee nimi, mä unohdin. Juu, niin nyt me mennään vähän vaan kävelemään ja pian ollaan jo kotona. Mä siis nyt pääsin kotiin. Mä nyt siivoon sen. Sen jälkeen mä menen, tai no pesen hampaat ja sitten mä katon ehkä vielä puhelinta ja luen kirjaa ja sitten menen nukkumaan. Ihan sairaan ärsyttävää. Aha, sukka. Toinen sukka. Mun matto on niinku ollut näin rytyssä joku niinku 2 päivää. Ei kun oottakas mä lasken. 1-2 päivää, joo. Melkein 3 päivää näin rytyssä. Niin ihan pikkusen on niinku ärsyttävää. En oo jaksanut laittaa tätä niinku suoraksi, niin nyt
on sen aika. Sitten on matto taas suoraan. Toi pitää viedä kuivuun ja noin likapyykkiin ja noin rahat johonkin laittaa. Niin sitten on valmista. Mä vielä petasinkin mun sängyn ja nyt kaikki on hyvin. Mä menen ihan pian nukkumaan. Mä vielä vähän. Nyt mä menen pesen hampaat ja sitten mä varmaan katson puhelinta ja sitten vielä luen kirjaa ja sitten mä menen nukkumaan. Katsotaan vielä tän mun pullon. Tää on tosi hieno pullo. Mut vedellä. Oi, tässä Jyri. Se on meidän vieläkin. Mutta nyt mä menen mun huoneeseen. Nähdään tiistai-aamuna. Siis, apua. Mä oon, tänään on tiistai. Niin kuin tuossa varmaan näkyy tai lukeekin. Kello on 15:15 ja mulla alkaa 8:00 koulu. Mä pitää lähteä 8:10. Ja mä en nyt oikeasti jaksa tehdä yhtään mitään. Mut mä menen kohta, tai mä oon jo syönyt aamupalan. Mä menen kohta varmaan pesee hampaat ja sitten en ihan tiedä, mutta joo. Kyllä mä varmaan kuvaan tän, tai siis niin kuin tässä aamulla ennen kuin mä lähdin kouluun, niin kyllä mä varmaan jotakin kuvaan. Siis mun kaveri, kenen kanssa mun pitäisi yleensä mennä kouluun, niin se on nyt Espanjassa. Niin mä en meikkää sit sen kaa tänään kouluun, tai niinku viikkoon, että niinku jei, et nyt jos mä niinku myöhästyisin koulusta, niin mä myöhästyisin sit yksin. Voi ei, mutta nyt mä, tai siis kohta mä meen pese hampaat. Tai nyt, en mä tiedä. Nyt hampaat. Ja nytten mä vaihan vielä vaatteet, koska mulla on huppari, mutta mulla on niinku nämä seurat, eiku farkut, mitä mä laitan kouluun, mutta mä tarvin vielä hupparin. Niin mä nyt katon mitä, tai minkä hupparin mä otan. Ja siis mulla oli eilen ihan hirveen vaikeeta saada unta. Et niinku mä valuin johonkin 10:30. Niin joo. Ja nyt katsoin jotain hyvää paitaa. Mä otan kyllä niinku T-paidan silleen sen paidan alle. Mä otan, musta tuntuu, että mä ehkä otan tämän tuon paidan. Mut katsotaan. Niin sitten nyt tähän huppariin just tää, minkä mä olin ottamassa. Ja siis tää on mun siskon vanha. Niin tää huppari tuli sille vähän pieneksi. Niin mä nyt sain tän sitten, joten tää on mulle niinku aika pitkä. Ja sen niinku tästä näkyy. Niinku et sen pitäis olla yli joku tää pitonen. Otetaan tää pitonen ja sit tää ihot. On tää pitonen, mutta ihan sama. Ei mua haittaa, mutta nyt mä harjoin mun hiukset ja varmaan teille siitä kouluun. En tiedä sit mitä teen. Siis ihan sairaan ärsyttävää. Joskus ehkä tietää, että mulla on ollut otsatukka viimeksi. Tossa on kuva. Jos mä löysin kuvan, kun mulla on otsatukka. Niin
Tämä on siis kasvanut jo tosi tosi pitkäksi tämä otsatukka, koska mä en halunnut kasvattaa sen pois. Niin, niinku mulla on hiukset, kun mä niinku teen mulle lettiä, koska tää on niin lyhyt verrattuna niinku tähän. Että niinku mä voin näyttää tossa. Siis niinku ihan vitsin ärsyttävää, niin mä en siis varmaan tiikkää niinku mulle lettejä. En nyt tee koulua. Mä menen siis pyörällä. Ollaan täällä. Moi, ja sun hieno baby boy. Sen nimi on Kim. Kim. Mä kuvaan siitä videoita. Ah. Jos et oo käynyt. Ja sä Kim. Oh. Mut siis joo. I don't leave you anymore. Mut siis joo, mä nyt. Mua R, oot vielä kaa. I don't leave you anymore. Mä tehtiin vaan sinne ja pou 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 pou. Ollaan. Nyt ollaan siis bussissa. Ja pian ollaan perillä. Ja mä katson TikTokia. Nice. Ja mä katson puhelinta. Nice. Ja hei, käykää seuraa. Ketä käykää seuraa? Käykää seuraamassa pikku hetki. Edit B alaviiva B. Laita se sitten tuohon. Joo, tossa. Eli tossa. Joo. Edit B alaviiva B 1. Joo. TikTokissa siis. Joo. Mä näkyy mun luonnoksia. Kotona kello on 7:15 yli. Mä menen nyt syömään iltapalaa. Sen jälkeen mä menen nukkumaan. Tai no, en heti. Joo vai? Mä menen nyt nukkumaan. Mä en kuvannut tänään mitään ihan hirveän ihmeellistä. Mutta nähdään huomenna aamulla. Varmaan aamulla. Kyllä aamulla. Joo, kello on 9:50. Tuossa on kello. Kyllä. Mä oon nyt vaatteet. Mulla on samat vaatteet, mitä eilenkin. Ja nyt mä menen Mikkoon. Nähdään meikin jälkeen. Apa. Tässä on valmiit. Mä vielä harjaan mun hiukset. Ja sitten mä varmaan teen jotain. Mulla on vielä tässä vähän aikaa. Mutta ei hirveän paljon. Apua. No. Siis siis kello on nyt 35 ja mun pitää lähteä 50 taas. Mä lähden aina niinku 50. Mutta mun pitää olla niinku 15 vaille tuolla alakerrassa. Tai no ei edes tarvii. Mut mä haluaisin ainakin olla, niin mulla on nyt 10 minuuttia aikaa. Miks mulla on näitä kakkoset? Niin, joo. Niinku arvatkaa, jännittääkö yhtään, kun on niinku viimeinen viikko koulua. Joo, ihan pikkusen jännittää, kun meidän ope on ollut niinku tosi pitkään kipeä. Mut se onneksi tulee tänään. Niin. Meillä oli siis sen kautta. Meillä oli sijainen, kun se oli kipeänä. Niin. Me tehtiin sen sijaisen kanssa semmoset kortit sille meidän opelle. Niin. Joo. Mä pääsin nyt kotiin ja mä eikö varmaan tyhjennä mun rekun. Ja sitten me lähdetään heti silloin ostamaan mun kaverille superilahja. Nyt mä kuvaan teille ostosten esittelyn, mitä mä ostin sieltä sellosta.
tosiaan siis, mulla on huomenna mun kaverin kaverisynttärit, niin mä ostin sille suurimman osan näistä lahjaksi. Että juu, jotkut on kuitenkin mulle. Okei. Eka mä ostin sille kaksi tämmöstä kasvanaamiota. Watermelon and apple. Miks mä sanoin, että and engos? En mä tiedä, mut siis, ja myös avokado. Sit mä ostin tämmösen, niinku semmosen, kyllä te tiedätte varmaan. Mä ostin mullekin tämmösen. Se on itse asiassa. Mä taisin jättää sen vessaan. Mutta ihan sama. Kuitenkin se on ihan samanlainen. Tää on musta ihan vitsin siisti, koska tää on tämmönen pehmeä. Siis kun mä pidin niitä täällä, niin se näytti siltä, että siellä oli ihan sairaan paljon kaikkea. Niin mä en nyt ostanut, mä ostin aika vähän sille juttuja. Mut joo, sit mä ostin tämmösen chocolate jutun. Joo, sitten. Tää oli musta niin saippua kuplia. Jei. Ja nää loput on itse asiassa mulle. Mun pitää aina lainaa mun äitin tai siskon ripsen taivutinta, koska mulla ei omaa. Mutta nyt on. Siis tää on musta ihan niinku sairaan helppoa pitää, kun tässä on tämmöset jutut, niin siitä voi vaan tulleen. Kun mun siskolla ja äitillä on semmoset, mihin laitetaan sormi niinku silleen, ja sit se on silleen siellä välissä ärsyttävästi. Ja sitten tämmösen kornin. Mulla on huomenna koulussa retki, me mennään tonne rannalle. En nyt ihan muista minne rannalle, mutta kuitenkin rannalle. Me ei käydä siellä uimassa, mutta niin kuin me käydään vaan siellä. Ja juu. Mä otan erikseen yhden toisen laukun, niin mä voisin nyt vähän pakata sinne kamoja. Niin, jei. Täällä on tänään se retki koulussa. Mä siis heräsin äsken ja meillä on se retki, niin vähän jännittää. Mutta onneksi mä eilen jo vähän pakkasin niitä kamoja. Niin joo. Oikeesti mä pelin tätä mun uutta ripsen taivutinta. Mua ärsyttää niin paljon, koska tää on näin huono. Niinku, tää on paljon huonompi kuin ne mun äiti ja siskon. Niinku, et ihan pikkusen ärsyttää. Mut mä toivon niinku, et se on vaan se eka kerta, kun tätä kokeilee, niin se on vaan silloin huono. Mut mä vaan toivon, et se on silleen... Sulla on vähän... Koulu äsken siis loppu. Ja täällä on vähän kylmä. No mulla on teepaita. Niin sataa. Ai että. Mä menen siis ton tyypin synttäreille tänään. Ja mua jännittää. Mä en oo muuten paketoinut vielä sitä lahjaa. Ihan sama. Tossa on yhden tyypin koira baitten siis tota. Me ollaan nyt täällä juhlissa. Tänään on siis seuraava päivä. Ja mä sain äsken aamupalan. Ja oikeesti jännittää ihan sikana. Tänään on perjantai ja huomenna on vielä todistusten jako. Apua oikeesti. Mä jännittää niin paljon. Huomenna tosi pitkään aikaa mä tulin. Ja ajat sitten koulusta kello on 7:30. Mä oon vähän hengästynyt. Mutta me mentiin tänään mun iskän kanssa ostaa yksi paita huomiselle, koska huomenna on todistusten jako, niin me ostettiin tämmönen paita. Ja sitten mulla on tämmönen. Tää on niinku toppi, mutta mä käytän sitä nytte hameena, niin nyt mä yritän, tai katson, että miltä nää niinku näyttäisi, että voisinko mä laittaa nää niinku
huomenna. Tää on nyt tässä. Mulla on tää hame. Tai no, tappi. Ja sitten tää paita. Tää on musta aika hyvä, joten mä varmaan laitan tän. Mut mä en vaan niinku tiiä, kun jotenkin musta nää ei sovi niinku yhteen. Et niinku mä en tiiä, et pitäisikö mun sittenkään laittaa nää, mut hei, mitäs mä nyt saisin tää silleen hyvin. Ihan sama, mut mä en tiiä laitanko mä nää sittenkään, mut mulla ei hirveesti mitään muutakaan, niin mä varmaan laitan nää. Apua. Mä oon ihan jauhussa, mut siis mä tulin jo aika paljon, tai niinku pitkää aikaa sitten jo kotiin. Sieltä tänään on siis perjantai, ei kun lauantai, tossa lukeekin, tai tossa en tiedä jommassa kummassa. Nytten siis mä katon telkkari ja mä leivoin äsken, se on nyt uunissa. Ja joo, nytten on siis kesäloma alkanut, oh my god. Ja joo, nytten on aika hyvästellä. Mä en kuvannut enää sunnuntaista mitään, koska mä en tehnyt silloin mitään. Ainakin mun muistaakseni. Mutta mä en kuitenkaan kuvannut siitä mitään. Ja jos tein jotain, niin ei se ollut mitään hirveän ihmeellistä. Mutta joo, kiitos kun sä katsoit tämän videon. Me nähdään sit seuraavassa videossa. Ja hei hei!